auto ei kuitenkaan sitten BMW Sauber ollut, että lähtisin ihan maailmanmestaruus osakilpailun voittajaksi tai maailmanmestariksi veikkaamaan. Että kyllähän siellä sitten kuitenkin talvitestien jälkeen loppujen lopuksi erottuivat selkeästi ne kolme kovinta. Ferrari oli ehkä askeleen muita edellä ja sitten McLaren Renault siinä ehkä oli se järjestys, jos noiden testien perusteella jotain johtopäätöksiä voidaan vetää, mutta tosiaan esimerkiksi Heikki Kovalainen pystyy ajamaan enemmän kierroksia, enemmän kilometrejä kuin kukaan muu ja luotettavuutta Renaultilta löytyy, vaikka se ihan viimeinen vauhti ehkä Ferrariin nähden puuttuu. Ja se ehkä onneksi ei osunut mihinkään. Niin kuin sanottu, niin täällä on muutamassa mutkassa on tuota turvailua, että sen verran, että yksi virhe ei välttämättä aina johda sit siihen, että auto menee rikki, ja tuossa oli hyvä esimerkki siitä. Niin tuosta Renaultin iskukyvystä tällä hetkellä Ferrari ja McLarenia vastaan, niin täytyy muistaa se, että Renault sai oman pakettinsa toimimaan loistavasti Michelinin renkailla, ja nyt kun tuo rengasmerkki on vaihtunut, niin Flavio Briatore kertoi eilen meille, että nimenomaan sillä alueella heillä on vielä vähän hommia tehtävissä, ja hän uskoo ainakin itse siihen, että sitten kun päästään tuon Euroopan puolelle kauden neljänteen osakilpailuun, niin siihen mennessä heti saavat tuon sen tiedon ja taidon, jolla nuo renkaat saadaan toimimaan. Okay, copy that. No need.